Eli jo miten menee, se on Somi taas täällä. Ja tänään meillä on pitkästä aikaa Offroad Mondeo täällä tallissa. Ja jos on tuuskatsoja, niin meillä on tämmönen vanha perheauto, mitä me ollaan korotettu, laitettu isompaa rengasta, asennettu karjapuskuri, asennettu vinssi, tehty kattoteline, johon me ollaan sitten kiinnitetty tommonen autolevyinen ledipaari. Ja sitten tää on sisältä riisuttu, ja me ollaan maalattu se harmaalla venemaalilla, eli pensselillä maalattiin, ja siitä tuli kyllä aika kiiltävä. Sitten me ollaan laitettu pakoputkeen, traktor flappi, mitäs muuta. Varmaan vielä jotain muutakin. Tuostaan pääsee kattoon soittolistaa, jos haluaa. Mutta tänään meidän pitäisi tehdä aika mittava remontti. Tänään en mä nyt tiedä, onko se nyt niin iso. Mutta mulla on tuolla pöydällä kasaosia. Elikkäs. Täällä meillä on siis ekana tässä venttiilikopan tiiviste. Sitten meillä on aamukahvi. Tai sitten tää oli öljyn suodatin. Ja tää oli aivan alkuperäinen öljyn suodatin. Ei ollut edes alkuperäislaatu, vaan ihan alkuperäinen suodatin. Ja sen kaveriksi on sitten Fordin alkuperäistä öljyä. Sitten meillä on myös vähän mansikanmakusta jääpalamehua. Ja sitten tämmönen hihnasetti täällä. Eli täällä on jakoremmi. Sitten täällä oli jotain rullia. Täällä oli tuommosia. Ja sitten täällä on myös vesipumppu. Tämähän jakohihna yhteydessä on, mutta mä ajattelin sen nyt samalla vaihtaa. Olisi ollut mahdollista saada myös setti ilman vesipumppua, mutta meikän tuurilla se kumminkin se pumppu hajoo sitten ja joutaa uudestaan remontoimaan. Mutta nyt siinä on sitten jakopääsetti, vähän voiteluainetta, kahvia, venttiilikovan tiiviste ja sitten vähän jääpalamehua. Eli pelti saatiin auki ja täällä meillä on jossain täällä hukassa jakoremmi. Näyttää kyllä vähän ahtaalta paikalta, mutta eiköhän me se sinne saada napattua. Vähän kottaa tästä, no tossa on vakionopeudensääri, ilmeisesti jälkiasennettu. Mutta me ei siihen kosketa, se toimii, eli se on hyvä. Sitten täällä on näköjään moottorityyny eessä. Sitten pitää ottaa tämä moniurahihna pois ja varmaan napataan täältä rengas pois, jos pääsis tuolta paremmin. Ja meillähän onneksi tuo siirrettävä matala nostin, niin voidaan nosturilla nostella vähän ylöspäin. Ja venttiilikoppahan pitää ottaa pois, koska nokat pitää lukita täältä päästä. Ja sitten meillä on se uusi tiiviste tähän. Tää vanha on vähän tämmönen, mikä päästää läpi. Onkohan meillä öljyä täällä? Onhan siellä öljyä. Ja meillä on kilometrejä vielä tuolla hihnalla. Olisi ollut semmoinen 50 000. Mutta mä huomasin, että ajallisesti se olisi pitänyt vaihtaa joskus 7 vuotta sitten. Muutama vuosi mennyt yli, mutta ei ole onneksi katkennut. Ei saisi lukea liian tarkasti noita huoltokirjoja, ettei tule tämmöisiä yllätyksiä sitten vastaan. Tai huomasinhan mä sen joku vuosi sitten jo, mutta sitten mä laitan kirjan kiinni, takaisin Haskalo kerroo ja leikin, että mä en nähnyt sitä. Mutta nyt alkaa tuntua siltä, että se hihna voisi vaikka katketa. Ja tässä moottorissahan venttiilit ottaa mäntää saman tien, jos menee remmi poikki. Joten se pitäisi nyt vaihella. Mutta me voitaisiin nyt ensimmäisenä vaikka heittää nosturi alle ja napata tää rengas tästä pois. Ja katsoa sitten, paljonko meidän pitää purkaa. Eikä tässä niin paljon ole purettavaa. Tai sitten on. Tulihan tuolla joku ohjeekin, mutta katsotaan ne sitten lopuksi, jos meillä leipoo kone. Mutta pidemmittä puhetta, aletaan hommiin ja toivotaan, että menee suht kohta kivuttomasti. En tiedä. Katsotaan. Mä nostin sen tohon ensimmäisten lukkojen varaan, eli nyt se ei ole liian korkealla. Nyt mä tästä vielä justiin ylätin puuhastelen, se on päällä. Ja nyt me saadaan rengas tästä pois. Ja täällä on nähtävästi tämmönen muovi, mikä on tuosta kiinni ja täältä, joten koitetaan lähteekö tällä. Semmoinen. Eli sieltä saatiin kampura näkyviin. Nyt meidän pitää sitten aloittaa tältä ylhäältä purkaa. Eli varmaan tuo. Ja siitä sitten eteenpäin.
Mä voisin vähän laskea pois tätä jääpalamehua, niin mä saan ottaa tän säiliön tästä pois. Nyt ollaan päässyt siihen pisteeseen, että meidän pitäisi tämä moottorityyny irrottaa. Ja mä oon laittanut tunkia tänne alle, ja mä tunkkasin öljypohjan ruttuun. Eli nyt tämä voisi ottaa irti, ja moottorin pitäisi pysyä ylhäällä, ainakin toivon mukaan. Tässä on moottorin päässä 2 mutteria, ja korin päässä 3 pulttia. Joten annetaan pari ukkadukkaa tonne, ja katsotaan, että lähteekö nämä auki. Eli moottorityyny irtos ja moottori ei tippunut, ainakaan vielä. Ja nyt sitten seuraavaksi mä ajattelin ottaa ton moniurahihnan pois. Eli tuo mikä pyörittää latuuria ja ohjaustehostinta, ilmastointia, vesipumppua ja mitähän muuta. Mutta mä nappaan sen tuosta nyt seuraavaksi pois. Mä otan kuvan miten se oli, koska mä en ikään muista miten se on. Ja sitten päästään irrottaa tota kannattimen toista osaa. Sen jälkeen sitten varmaan hihnapyörää ja venttiilin koppaa. Joten napataan remmi pois. Se lähti pois. On kyllä aika pitkä. Nakataan se nyt sivuun. Ja mä löysin nuo vesipumpun pultit ennen kuin mä otin ton pois. Koska nythän se pyörii vapaasti, niin on vaikeampi ottaa. Mä otan nyt seuraavaksi täältä tämän hihnapyörän pois. Sen jälkeen sitten päästään ottaa tämän moottorituen toinen puoli pois. Eli tämähän on, onkohan tää 4 pultilla. En tiedä, pitää katsoa. Mut se lähtee sitten siitä pois. Ja sitten me nähdään tuo hihna tuolta. Otetaan pulttikone käteen ja paukutetaan tuo tuosta auki. Noin. Ja nyt sitten pultti takas paikalle. Eli mä otin tän hihnapyörän pois. Sitten mä otin täältä ylhäältä myös tämän ohjainrullan. Ja tää on kyllä vaihdon tarpeessa. Tuosta pinnasta on tullut tommonen kuoppanee. Ja sitten se lensi jonnekin. Ja sitten tässä laakeri pitää ääntää. Joten tuo pitää käydä hakemaan uusi. Toivottavasti ei tilaustavaraa. Voi kyllä olla, että on. Mutta nyt me saadaan tämä koppa pois. Ja mä katsoin äkkiseltään, niin näyttäisi olevan 3 pulttia. Eli tuossa, tuolla ja tuolla. Joten mä nappaan ne nyt pois ja se on irti NYT. Nyt! Eli tässä se on nyt. Ja nyt mä ruuasin tämän ohjairullan tähän kiinni. Ja nyt mä voin näyttää, miten se laakeri huutaa. Ja tää on myös näin väliä. Joten tuo pitää hakea nyt sitten uusi. Mutta jatketaan tätä remonttia nyt. Mä nostan tän tänne osakasaa. Nyt meillä onkin täällä vesipumppu. Se pitää ottaa pois. Ja sitten meidän pitää laittaa ajoituskohille. Eli ykkössylinteri ihan ylimpään kohtaan. Ja sitten pitää ottaa tää koppa irti. Ja laittaa se erikoistyökalu tänne. Täällähän mulla on se erikoistyökalu. Eli se on vain tämmönen. Oliko tää nyt 5 millin lattarauta. Ei sen kummempi. Joten se pitää laittaa tänne päähän sitten. Mä voisin ottaa tän kopaa irti, niin nähdään sitten vähän paremmin. Mä pyörittelin nyt ajoituksen kohdalle. Ja nyt sitten mulla on täällä tämä lattarauta. Ja se menee noitte nokka-akseleitten uriin. Eli tuonne painuu siististi. Vähänkö koputtaa, niin se uppoo sinne. Elikkäs tohon tyyliin. Nyt se on siellä urassa. Ja nyt meillä on niinkö
nokat lukittu. Jossakin malleissa pitäisi laittaa semmonen tappi tonne vaihteiston päähän, mikä lukitsee ton kampiakselin. Mutta mä tein oikein teon, jätin sen kokonaan pois ja laitoin vaihteen päälle. Sitten mä piirsin tänne kolme merkkiä, niin on triplavarmistus. Eli siitä me nähdään, onko kampura oikeassa kohdassa. Ja nyt sitten oikeastaan mä ajattelin vaihtaa ton vesipumpun. Eli se on vaan 4 puttia pois, pumppu pois, uusi tilalle. Ja tämähän ei ole jakopäässä, tätä ei tarvitsisi vaihtaa, mutta vaihdetaan se nyt samalla, koska se tuli ton kitin mukana ja se on tässä hollilla. Ja nämä pitää ottaa sitten löysälle. Nämä on vapaasti pyörivät rattaat, täällä ei ole mitään kiilaa ja näin. Vaihdetaan tuo pumppu kyllä ekana tuosta. Eli mä otin pultit pois tuosta, nyt pitäisi pumpun lähteä pois. Siinä. Ja nyt menee uusi paikalle. Siihen vaan pultit kiinni. Uusi pumppu olisi paikallaan. Nyt sitten oikeastaan mä löysytän vähän noita. Sitten löysytän kiristimeen. Nappaan tuon tuosta pois. Ja sen jälkeen heitään uusi hihna paikalle. Laitan tuo, tuo. Ja toivottavasti ei jako mene sekaisin. Voi kyllä olla, että menee. Tai ainakin on sitten uusi hihna. Eli nää on nyt löysällä. Nyt napataan sitten kiristin löysälle. Siinä meillä on kiristin. Se lentää roskiin. Sitten vielä tää ohjaarulla irti. Nyt me sitten katsotaan, että nämä vanhat osat on samanlaisia kuin nämä uudet. Eli tuo on ainakin sama. Ja näihin kiristimiin tulee monesti muutoksia, mutta näissä on periaatteessa samaa. Eli tuo tulee sinne koloon, mikä on lohkossa. Ja sitten pitää katsoa, että hihna on sama. Ja niin kuin tästä nyt näkee, niin vanhakin oli näköjään Gates, hihna. Ja siinähän on samat kaikki numerot. Nyt sitten nakataan hihna paikalle, kiristin kiinni ja sitten tämä ratas paikalle. Ja sitten kiristetään oikeaan tiukkuuteen. Täällä olikin ohje, että tuo nuoli pitää olla tuossa kolossa. Ja nämä on nyt tälleen löysällä. Ja niiden pitää olla sen takia, kun me kiristetään tuo kiristin, niin se kiristyy nyt yhtä tasaisesti joka paikasta. Ja nyt vaikka mä tätä pyöritän, niin nokkaakseli ei pyöri, koska se on lukittu tuolta. Ja näissä ei ole mitään kiiloja. Eli jos pultti pääsee ajoissa löysälle, sitten voi vähän kolahtaa, mutta ei kai se löysty. Sitten jos löystyy, niin laitetaan vähän uusia venttiileitä ja ehkä uutta kanttaa ja katsotaan sitten. Mutta nyt laitetaan hihna kiinni. Ja nämä piti kiristää 68 newtonia, mutta 69 kuulostaa paremmalta, joten mä pistän 1 newtonin liian kireelle, ja eiköhän ne ole sitten ihan hyvät. Nyt meillä on kaikki momentissa tuolla, ja nyt sitten tämän lukitusrauvan saattaa pois. Sinne se meni. Nyt sitten mä pyöritän konetta 2 kierrosta, ja katso, että merkit on pysynyt kohdallaan. Kampuran merkit on ihan millilleen kohdalla. Ja sitten tämä meni heittämällä kiinni. Joten meillä pitäisi ajoitus olla ihan oikea, ainakin toivon mukaan. Ja sitten tuo kireyskin oli aika hyvä. Nyt se pitää vielä kasata tästä ja vaihtaa tuo tiiviste tuohon. Ja sitten mä kävin hakemaan uuden tämän moniuraremmi rullan. Eli tässä on nyt uusi rulla. Se pitää heittää sitä paikalle. Ja joo.
Eli nyt on saatu aika hyvin kasattua vesipumpun pyörää, remmi, uusi ohjeerulla, moottorityyny, jakopääkoppa ja sitten tämä jääpalanestesäiliö. Nyt sitten seuraavaksi vaihdetaan tämä venttiilikavan tiiviste. Ja tässä on tämmöiset pikkurinkulat, ne tulee näihin kaikkiin. Sitten tämä iso osa tulee tänne, eli tuohon. Ja moottoriöljyt on laskettukin jo pois ja suodatin on irrotettu. Eli laitetaan uusi tiiviste, sitten heitetään öljyn suodatin paikalle, uudet öljyt sisään. Sitten jääpalamehut säiliöön. Sitten voi koittaa, että posahtaako se, kun pistetään käyntiin. Voi kyllä olla, että posahtaa, mutta ainakin on sitten huolto tehty. Mutta lyhyesti nyt uusi tiiviste paikalle. Ei nää kyllä tähän käy. Näissä kohdissa ei tiivistetä ollenkaan. Se on muovilla vaan. Joten en tiedä, onko tästä väärä tiiviste. Koitetaan vaihtaa tämä osa ja katsotaan, että passaako se. Se kyllä tuntuu istuvan siihen, mutta nää ei oo kyllä tähän, koska nää on tiivistetty näin. Ei tuolta pitäisi kyllä tulla mitään, eikä ne ole tähän asti vuotanut, niin en tiedä. Nää on johonkin muualle sitten. Venttiilikoppa saatiin kiinni. Sitten mä laitan nuo tulpanjohot ja puolan. Ja nyt mä sitten laitan tää öljynsuodattimen paikalle. Eli laitetaan vähän tuohon rinkulaa öljyä ja ruotaan kiinni. Eli öljynsuodatin saatiin paikalle ja öljyproppukin on kiinni, ainakin toivon mukaan. Nyt sitten meidän pitää lisätä vähän öljyä ja mulla on tämmöstä Fordin alkuperäistä öljyä. Mä otin tän, koska tässä lukee Ford ja tässä keulassakin lukee Ford. Ja sitten tässä oli tämmösiä hienoja mäntiä. Ja siinä lukee, että moottoriöljy. Joten kai tässä öljyt koneeseen ja sen jälkeen laitetaan vähän tuota jääpalanestettä. Ja sitten voinkin koittaa, että meneekö venttiilit solmuun, kun pistetään käyntiin. Nyt alkaa olemaan nesteet koneessa ja toivon mukaan mä oon nyt kaikki muistanut kiristää. Eli nokkapyörät, ohjainrullat, kiristimet. En kyllä tiedä. Kohtahan sen näkee. Eli jos meillä on venttiilit solmussa, niin sitten joku oli löysällä. Joten mä laitan nyt toisen kameran tässä päälle ja käydään koittaa, että mitä tapahtuu, kun starttaillaan. Eli avataan vähän nosto-ovea ja koitetaan starttailla ja katsoa, että mitä käy. Ainakin se lähti käyntiin. Ei vielä ainakaan kolise. Sieltä meillä tulee ilmaa pois. Annetaan sinne käydä niin kauan, että aukee termostaatti ja saa kaikki ilmat pois. Sitten mä voin heittää renkaan kiinni ja sitten se alkaa olemaan huollettu. Nyt se alkaa olemaan lämmin. Mun piti vielä ainakin juu 3 litraa laittaa lisää sitä nestettä. Tuli ilmaa niin paljon, että säiliö vetäisi tyhjäksi. Ja nyt meillä tulee lämmintäkin tänne sisälle. Mukavaa. Ja nyt se alkaa olemaan sitten ilmattu. Ja ei ainakaan vielä osunut venttiilit mäntiin. Ja tuntuu ottavan kierroksiakin. Pitää vaan näkee oikein tankkaa. Alkaa olemaan tankki tyhjä. Niin ja me ollaan laitettu tähän se etanolikitti. Eli voi antaa etanolia. Se ei mun mielestä ollut niin paljon noussut sen hinta, jos vertaa bensahintaa. Oliko se joku euro 60 tai jotain. Ja tämäkään tankkaa etanolia ja ajelen eteenpäin ja katso miten pelittää. Ja näin. Elikkäs nyt me saatiin Offroad Mondeo takas kasaan. Nyt sillä ajaa taas hetken. Nyt mun pitää sitten alkaa täällä siivoon, koska täällä on nyt työkaluja, vanhoja osia, pahvilaatikoita, nesteitä. Kaikkea mahdollista lattialla. Joten mä rupean täällä siivoon ja lopetan tämän videon tähän. Eli paina tykkää, jos tykkäsit. Jos haluat tilailla lisää videota, niin tilaile lisää. Ja me nähdään tässä seuraavan videon parissa. Sen täällä taas. Moro!